Moi! Tulin kertoa teille, mitä mulla on tullut viime aikoina osteltua. Eli on tehnyt tilauksia tonne nettikauppoihin ja sitten on käynyt tuossa aika lähelläkin sijaitsevassa Seppälässä. Ja nämä on nyt niinku kosmetiikkaostoksia. Ja aloitetaan vaikka noista nettiostoksista. Eli tein tilauksen Cosmetic for Lessille. Ja sieltä tilasin 3 tuotetta. Ja ensinnäkin musta oli ihan hirveän söpö, että nämä pakattu pinkkiin paperiin. En ole tosissaan ennen tehnyt tonne tilausta, niin tää oli ihan hauska ylläri, että nämä oli pinkissä paperissa täällä. Ja sieltä tuli tilattu Z-paletti. Eli tää on siis tyhjä magneettipaletti, johon saa sitten noita luomivärinappeja magneetilla kiinniteltyä. Tää on extra large. Ja tää maksoi 24€. Tää on ihan perusmusta. Ja mulla on tarkoituksena noita Make Up Storen luomivärejä tähän sitten koittaa saada, että tulee aika vähän käytettyä tommosia yksittäisiä nappeja, niin jos niitä tulisi sitten enemmän käytettyä, kun on tämmöisessä paletissa. Sitten ostin Recherin ripset. Nää on Primrose nimeltään oletettavasti, täällä, niin täällä ainakin lukee 747 ja koko S. Mulla on pieni pakkomielen nyt tullut näin hiirtoripsiin, näitä on tullut osteltua sieltä täältä, niin ajattelin, että kokeilen noita. Ja noi maksoi 2,25€. Ja sitten tilasin Essensen huulipunan. Tää oli kans 2,25€. Tää on sävyltään 13 Love Me. Aika perus tämmönen vaaleahkopunainen. Tykkään Essensen huulipunista tosi paljon ja toi oli niin edullinen, niin sit tuli ostettua sekin tohon samaan pakettiin samoilla postikuluilla. Sit täällä on näköjään etukuponkeja täällä paketissa. 20% Makeup Revolutionille, joka on mennyt vanhaksi vuonna 2014. Ihan hauskaa, tää tilaus on tehty tammikuussa, et en tiedä mikä idea tällä alennuskupongilla nyt sitten on. Ja sitten 5€ Zalandolle, jos käytät 40€. Ja 10€ Upille, en tiedä kyseistä kauppaa. Ja tääkin on mennyt vanhaksi 2014. Ja sitten täällä on vielä Ifolorille 15€ alennus, jos käyttää 40€. Tää nyt on ihan fiksu ja tää on sentään vielä voimassa tammikuun loppuun asti, että olikohan tää Zalandokin jo mennyt vanhaksi. No tässä ei lue, ei kun tää on vielä sit helmikuun loppu, eli on tää nyt sentään niinku jotain, mikä on vielä niinku voimassakin. Sitten tein pienen tilauksen Essentualille, eli essentual.com. Ja täältä oikeastaan tein tilauksen ihan vaan tämän Bioderman Sensibion micellarvaterin takia, eli tämä micellivesi-sana, jota inhoan. Ja tämän ostin sen takia, että olen Helenan blogissa tätä nähnyt, ja sitten hän on sitä kovasti kehunut, niin sitten päätin sen itselleni myöskin tämmöisen kokeilupullon, että jos tää nyt on sitten hyvä, niin sit voi tilata sen isommankin. Ja tää pikkupullo oli hinnaltaan 4,5 puntaa. En nyt suoralta kädeltä osaa euroiksi kääntää. Ja sitten monet kosmetiikkablokkaajat on hirveästi kehunut tätä Bioderman Hydrabio-seerumia. Ja googlettelin kyllä ja kävin katsoa sivuilta, että tässä ei olisi akrylaatteja. Ei, katsokaa, sanokaa terve Elvis. Elvis näköjään päätti myöskin tulla tervehtimään teitä. Sano hei. Joo, niin siis. Sitten tilasin tosissaan tämän Bioderman serumin ja googlettelin kovasti, mutta siellä sitten olikin akrylaatteja, joten olen nyt sitten hankkinut tälle uudemman kodin ja tämä maksoo 17,5 puntaa. No sitten ihan heräteostoksena täysin sen kummemmin miettimättä ostin Bare Mineralsin Bare Skin meikkivoiteen. Tätäkin olen kuullut kehuttavan, tässä ei ole akrylaatteja.
Ja nyt pari kertaa on kokeillut ja tää on ihan mielettömän hyvä ollut. Ehkä nyt ensimmäinen meikkivoide akrylaattiallergian jälkeen, johon oikeasti olen ollut tyytyväinen. Ja, mutta tästä on tulossa sit enemmän tuolla blogin puolella. Ja tää oli 26 puntaa. Ja sitten Look Fantasticille tein kanssa aikaisemmin jo tilauksen, eli tilasin sieltä tämän Look Fantasticin Beauty Boxin. Ja olen silloin tällöin aikaisemminkin tätä tilannut ja välillä en oo, mutta nyt taas päädyin tilaamaan. Ja tähän olin kyllä tosi tyytyväinen. Eli täältä löytyy aukaistaan 5 tuotetta plus 1 tommoinen vähän pienempi näyte. Ja ihan ensimmäisenä mulle sattui silmään tästä tää Nuxen kosteuttava naamio. Ja olin tästä tosi innoissani, tää tuoksuu ihanasti mansikalle tästä paketin läpi, kunnes sitten tässä olikin akrylaatteja, eli en pääse tätäkään käyttämään. Harmittaa ihan kauheasti, mutta tällekin on jo sitten uusi koti tiedossa. Sitten täällä oli Coldwellin tämmönen 60 second treatment, eli tämmönen pikahoitonaamio. Mulla on ollut tätä sellaisena erilaisena, että tää on nyt tämmönen erittäin täyteläinen ja erittäin huonovointisille hiuksille, mikä on tosi hyvä nyt näille mun latvoille, jotka on vähän tosta mun värjäilystä kärsineet, niin tää on nyt sit kyllä tosi hyvä juttu. Sitten täällä on hiuksiin jätettävä hoitoaine, suihkutettava. Nää onkin talvella tosi hyviä, kun on tosi paljon pakkasta ja hiukset sähköttyy, niin näillä saa sitten sitä kyllä helpotettua. Nää on Philip Kinsley Daily Damage Defense. Pitää kokeilla. Ei ole mitään tietoa kyseisestä merkistä, en ole aikaisemmin kokeillut. Sitten täällä on Molton Brown Body Wash. Eli tää on ilmeisestikin suihkukeeli. Hieman epäilen, että näinköhän mun iho kestää. Haju on aika saippuamainen. Tää haisee ihan semmoselle hotellisaippualle, mitä hotellista saa niitä sellaisia pieniä saippuita ihan samanhajuinen. Veikkaan, että on vähän liian kuivattava mun iholle, mutta eihän sitä tietysti tiedä niin kun kokeilee. Sitten täällä oli tosissaan Katineaun silmälaput, ei ollutkaan pikkunäyte, vaan siis eye patchit, silmän alle laitettavat sellaiset. Nämä on ilmeisesti rauhoittavat. Rauhoittavat kollageeni silmän aluslaput. Nämä on ihan mielenkiintoista käydä kokeilemaan joku kerta. Anti-aging, no ihan sama, kyllä mulla niitä ruttuja sieltä jo löytyy. Ja sitten My Vitamins, sitruunanmakuisia, oletettavasti poretabletteja. Ihan hauska juttu. Väärinpäin. Miten päin? Näinpäin. Joo, nämä onkin ihan hauska kokeilla. Näissä on näköjään C-vitamiinia, B1, B2-vitamiinia, niasiinia, B6-vitamiinia, B12-vitamiinia, folihappoa, biotiinia, pantoteenikasi, kalsiumia, magnesiumia ja sinkkiä. Vaikuttaa ihan hyvältä. Saa nähdä, miltä maistuu. Meinasin kyllä, että varmaan tilaan ton seuraavankin boksin, koska toi oli kuitenkin sen verran hyvä tääkin. Että ensin olin tosi pettynyt siitä, että kun toi Nuxen tuote oli sellainen, mitä en voi käyttää, mutta sitten kun kuitenkin miettii, että niinku periaatteessa 6 tuotteesta ja vain 1 on sellainen, mitä en voi käyttää, niin se on kyllä oikeasti tosi hyvin. Ja sitten noi seppäläostokset. Mulla on tuossa suht lähellä semmonen kauppakeskus, missä on seppälä, ja se oli välillä tavan seppälä. Sitten se oli seppälä outlet, ja tällä hetkellä siellä on loppuun myynti. Ja vaatetuotteiden lisäksi siellä oli meikkejä alennuksessa, joten päätin sitten hankkia sieltä The Perfect Foundation seppälän meikkivoiteen. Tää oli nyt se vaaleansävy, ei mitään hajua, sopiiko tää mun iholle, mutta kokeillaan. Tässä ei ollut akrylaatteja. Ja samoin sitten varmaan ensimmäinen PP-voide, missä ei ole akrylaatteja. Elikkä tääkin on seppälän
ja tää on The Must Be A Dream BB Cream. Joten ihan mielenkiinnolla kokeilen, no näitä Seppälän meikkejä aikaisemmin kokeillutkaan. Ja sitten on vielä ripsiväri The Double Effect Mascara. Tällainen. Ja tää oli tosissaan 3 euroa tää ripsiväri. Ja sitten tää meikkivoide ja PP-voide oli molemmat 4 euroa kappale. Ja sit lisäksi ostin sieltä vähän vaatteita, mutta jos haluatte, niin voin esitellä ne sitten erillisellä videolla. Ja sitten vielä yksi aikaisempi Seppälän ostos, jota en ole vielä ehtinyt esitellä. Elikkä ostin Seppälästä tällaisen meikkilaukun. Tää on nyt täytetty, mutta tää oli ihan älyttömän kätevä juttu. Tää oli alennuksessa 10 euroa. Ja tää on tosissaan tämmönen avautuva. Ja täällä on tämmönen koukku, niin tää voi ripustaa jonnekin. Ja sitten täällä on tällaisia taskuja, mihin saa laitettua. Ja sitten siis ihan huippujuttu, että tässä on vielä tällainen irrotettava meikkipussi. Eli näin. Ja sit saa vielä irrotettavan meikkipussin, jonne voi sitten laittaa ne tärkeimmät meikit. Eli sitten kun on lähdössä jonnekin, niin tän voi vaan ottaa ja jättää ton loppuosan tänne, jos on vaan pienemmälle reissulle lähdössä, eikä tarvii niin paljon tavaraa mukaan. Ihan älyttömän kätevä juttu, olin ihan innoissani tästä ja esittelin tätä. Ja sitten tänne on laittanut muita semmosia tuotteita, mitä tulee silloin tällöin käytettyä, mutta ei välttämättä ihan kuitenkaan tarvii viikonloppureissulle ottaa kaikkia mukaan. Tällaiset ostokset mulla on tullut osteltua tässä viime aikoina. Jos teitä kiinnostaa nähdä niitä mun vaateostoksia, niin laittakaa kommenttia. Voin tehdä niistäkin videon, jos tosissaan haluatte niitä nähdä. Siellä on ainakin Seppälästä ja Sanissista ja Kinatrikotilta nyt tullut viime aikoina tehtyä ostoksia. Ei mulla sitten sen kummempaa. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja ehkä näitä nyt edelleenkin tässä tulee vielä jatkossakin.